Miten sulla tuo kamarimusiikkikonsertti, miten monessa oot käynyt? En oo käynyt kuin parissa ja heti rupesin nukkumaan. Pöllösen kanssa, Pöllönen oli emäntinne ja minä. Niin. Eivät päästänyt meitä Pöllösen kanssa vierekkäin, että meiltä ei kun kalakatettaan kesken. No vielä, tietenkin kerta. Yhdestä kerrasta tulee mihin. Tämä tulee yhdestä kerrasta mihin. Kato ja aurinkokin. Tekkilän sieltä muikkua melkoisen läjän saisi. Mm-hmm.